Kello on nyt vähän vaille 8 perjantai-aamuna. Lapset nukkuu vielä. Mä just heräsin ja laitoin kahvin tulemaan. Meillä on aika kiirus tässä. Mulla alkaa treenit 9:00. Joo. Tervetuloa mukaan mun päivään. Ei vlogia, vähän niinku pukkais. Kello on nyt vähän vaille 11. Mä olin tosissaan treenaamassa. Kävin nopeasti himassa vartalo suihkussa. Jäi vähän suustani kiinni kavereitten kanssa salille, niin kesti vähän kauemmin. Heitin vaan jotain päälle ja meidän lapset meni sinne kesäleikkikseen, niin nyt mä menen hakemaan ne sieltä. Siellä saa olla siis 2 tuntia aina kerrallaan. Se on semmonen kaupungin järjestämä. Siellä on riihimäkeläisiä nuoria kesätöissä. Ja se on yhden päiväkodin pihalla semmonen kesäleikkitoiminta. On tosi ihana. Sinne saa joka päivä arkena viedä lapset 8 tunniksi. Toki meidän lapset siellä nyt tänä kesänä ei ole, mutta kun me oltiin viime kesänä kokonaan kotona, kun lapset ei ollut vielä päiväkodissa, niin ne kävi siellä. Ne halusi tänään sitten mennä sinne. Tullaan kotiin syömään ja lähdetäänkin sinne erämessuille, ellei täällä nyt alla sataa vettä. Täällä on pikkasen synkkää taivosta. Lähteminen on aina tämmöistä, että meidän pitäisi siis olla jo menossa. Ruokailuhetki meni taas ihan sikana. Meidän lapset on välillä ihan superhitaita syömään. Niin nyt mä tässä niinku läikytän näköjään kahvia joka paikkaan. Yritän ihan pikkasen laittaa jotain naamaani ja juoda tätä kahvia. Ja aivan hirveä kiire taas. Eihän meillä muuten olisi kiire, mutta me ollaan tapaamassa ystävät, jotka on jo varmaan siellä. He kyllä tietää, että me ei olla vielä valmiita, mutta kauheita sekoilua. Oikeesti. Mä hain just itselleni vaikuttajapassin täältä. Ja me ollaan mun vanhan yläastekoulun vessassa. Tää on mun vanha yläaste. Mä näytän ehkä teille vähän mitä täällä on. Tuolta ylhäältä aina joku piti aamunavauksia ja sit kaikki oppilaat seisoi tuolla niinku käytävillä ja tuolla aulassa. Tää oli meidän koulun piha. Tietenkin. Ja tossa on urheilutalo. Siellä oli aina liikkaa. Tuolla näkyy maa-uimala. Jee! Saanko minä laittaa sen roskan, et sä vaan puhut? Hyvä, hienosti. Ja tuolla näkyy hyppytorni, siellä on jotkut rohkeet hyppimässä. Ei oo kyllä ihan semmonen keli, että ite lähtis, vai lähtisitkö sä? Haluaisitko sä mennä uimalaan? No ei sun tarvii mennä, sä voit hypätä matalammalta. Haluaisitko sä mennä maa-uimalaan? Joo. Koska se on niin ahdistuu sitä kautta. Mitähän toi koira maksaisi, jos se ostaisi karhukoiran? Moi lintu! Pitäisikö ostaa heräteostona yksi vene? Ja vähän kauemmas. Ei sun varvoita. Tuleeko hyvä kuva? Rauhassa. Siis ihan koomassa, väsyttää ihan sikana. Lapset juoksi heti pihalle kun tultiin kotiin, niillä on tossa kaveria. Mä istuin hetken aikaa sohvalla, mä vähän polvea taas jomottelee. Toivottavasti se ei nyt tuu kipeäksi. Ja sitten, ai niin, kattokaa, mä laitoin eilen uudet kynnet. Mä en tiedä näkyykö tää, tarkentaako tää ollenkaan, katsotaan tästä. Mutta niin, tajusin yhtäkkiä, että tänään tuli myyntiin ne leipomon juuren semmoset keksit City Markettiin, niin mä lähden ostamaan niitä. Että mä voin tehdä maisteluvideoja, siis mä haluan muutenkin maistaa niitä. Ja sitten lupasin ostaa mun miehelle energiajuoman ja ehkä itsellekin ja sitten ehkä vähän naamia illaksi.
Tosi hyvät ja terveelliset nämä mun ostokset. Ihan pienen hetken leikit, niin rakennettiin, tai siis minä en rakentanut, vaan lapset ja naapuri rakensi torneja ja kaateli niitä tänne. Mutta oikeesti help me, send help. Kattokaa tätä tiskivuorta. Tadaa! Ja kaikki vaan sen takia, että mä en siis jaksa tyhjentää tätä. Täällä on puhtaat. Se on ainoa semmonen kotityö, mitä mä annan meidän esikoiselle. Niin on toi, anteeksi röyhtäisystä, tiskikoneen tyhjennys, ja se on ollut tänään triplassa sen kaverin kanssa, niin mä odotan nyt, että se palaa tuolta reissultansa ja voi sit tyhjentää ton. Niin mä voin sit täyttää sen, koska hän ei suostu koskemaan likaisiin astioihin. Mutta hei, tää uusi Celsius. Mä en oo siis koskaan aikaisemmin juonut Celsiusta. Maistoin tätä uutta, kun tää kuulosti aika hyvältä. Tykkään, ostin sitä jo toisen. Mut voitais katsoa yhdessä, mä sain tuolta erämessuilta tämmöiseen Riihimäen kaupungilta tällaiseen PR-lahjan. Ensinnäkin tämmönen hieno Riihimäki kangaskassi. Ja katsotaan mitä täällä on sisällä. Mä en itsekään vielä siis tiedä. Woude. Sen verran mä näin, että täällä oli tämmönen Visit Riihimäki. Tervetuloa Lopelle, Riihimäelle ja Hausjärvelle. Tämmönen esite, mutta minähän siis olen riihimäkeläinen. Sitten hei, mikäs tämä on? Kattokaa hei. Tämmönen Riihimäki muistikirja. Sitten täällä on Riemumuseot, niin joku tämmönen mainoslehtinen. Lasikaupunki mainos, eli siis tossa on Lasimuseon ja Lasistudion ja noiden niin kuin yhteystiedot. Riihimäkihän on tunnettu lasikaupunki. Auringonkukan siemeniä. Riihimäki on suuri pikkukaupunki runsaalla kulttuuritarjonnalla. Tiiviisti rakennetussa Vartin kaupungissa palvelut ovat lyhyen kävely- tai pyöräilymatkan päässä. Meille on helppo tulla junalla Helsingin, Tampereen ja Lahden suunnilta seuraavana. Riihimäki, se on totta. Riihimäki on sairaan hyvien kultayhteyden. Kulkuyhteyksien päässä. Sitten pieni puupaja. Niin on tehnyt tämmöisen R, niin kuin Riihimäki. Tää on siis Riihimäen logo, tää R-kirja. Niin tämmöisen jääkaappimagneetin puisen. Sitten joku Riihimäki, neulomisen iloa Riihimäeltä. No sitten ei tietenkään PR-lahja eikä mitään ilman kynää, Riihimäki-kynä. Ja sitten viimeiseksi täällä on Flow Cosmeticsin Propolis tämmönen joku voide. Hei, mä en oo ikinä testannut Flow Cosmeticsin tuotteita. Oikeesti nolottaa myöntää. Flow Cosmetics on riihimäkeläinen luonnonkosmetiikka-brändi. Ja mä en oo ikinä testannut. Tää on Propolis at Propotic Rescue Cream. Okei, mielenkiintoista. Pitäisi joskus testaa Flow Cosmeticsin tuotteita. Mutta siis kiitos tästä PR-lahjasta.